No niin, ja kelkka on valmis. Lakkaa vois vähän vetää pintaan, ei se muuta on vain. Niin se. Dadenka, Linnavallin Nadiaahan sinä tietysti tarkoitat. Sehän naitettiin sille yhdelle paikallispankin osastopäällikölle. Ne asuu vieläkin siinä puiston laajassa. Semmonen porvari. Ei sillä väliä, yhden tekevää. Olen mä ne nähnytkin monta kertaa siinä ulkoilemassa. Joo, tämä on valmis. Ei muuta kuin mäki. Noniin, sen mä taidan tehdä sitten saman tien. Eihän Nadia ole unohtanut sitä, kuinka aikoinaan laskimme yhdessä. Miten tuuli kuiskasi hänelle nuo sanat, minä rakastan teitä, Nadenka. Ehkä se on edelleen hänen elämänsä kaikkein onnellisin, kaikkein hellyttävin ja kaunein muisto. Paljonko tää nyt sitten maksaa? No kun nyt vitosenkin annat, niin Pääsen vitosella. sillä se on selvä. Telekka pitäisi nyt olla kunnossa. Kyllä sillä taas kelpaa mennä. Tämä on ihan hyvä. Kiitoksia. Sitten vaan pakataan. Eväät mukaan. Eväät mukaan ja menoksi. Noniin, kiitti. Minä en voi ymmärtää, miksi silloin nuorena kuiskasin nuo sanat. Minkä vuoksi pilailin. Oli soraville käpyjä, apinoille pähkinöitä. Vanha poika nakertakoon leivän syrjää. Eiköhän se jo riittäisi tältä päivältä. Mennään laittaa ruokaa. Ei vielä. Mä lasken vielä kerran. No laske sitten äkkiä. Mutta muut voi sitten jo tulla. Joo, mulla onkin jo näitä. Äiti, mitä meillä on tänään ruokaa? No mä olin ajatellut uunilohta smetan kanssa. Tullaan sit huomenna taas, eiks joo äiti?
Ei muovia tarvitsisi olla ollenkaan. Hei nuori pari. Nuori pari. Haluaisitte sitten laskea mäkeä? Me ollaan vaan happihyppelyllä. Niin, no kun teillä ei ole kelkkaa, mutta jos saisitte kelkan. No en mä tiedä. Eikö se ole aika vaarallistakin? Täällä on monta kertaa laskettu. Ja tuossa samassa mäessä, että... Laskeminen olisi kyllä varmaan tosi kiva. Kato, mä en tällä enää ite mitään tee. Tää on mulle oikeastaan aika joutava, mutta te voisitte tämmöstä vielä käyttää. Onko sä tosissas? Totta kai. Sen kun menette kokeilemaan. Kiitos tosi paljon. Mä otan nää omani pois tästä ja ei muuta kuin mäkeä. Mennään Jouko. No jos nyt tän kerran.